No niin, tervetuloa neuvottelijakanavalle jälleen kerran. Mauri Kotamäki, Finnveran pääekonomisti. Morjesta. Terve, terve. Ja nyt meillä on Markus Holmeen Sveitsistä. Morjesta, varainhoitaja. No niin, moi moi. Ja Markus, me tavattiin tuolla pääomasijoittajien vuosipäivillä ja sä pidit semmoisen erittäin suositun puheen, jossa ihmiset voihki sun kalvoille suunnilleen, eli siinä oli näitä madon lukuja, eli tämähän on suosittu tämmöinen esiintymisen laji, jossa kerrotaan kuinka huonosti Suomella menee, eikä oikein näytä paremmalta. Mutta palataan siihen ehkä myöhemmin tähän alkuun pienet vaikka kevennykset, eli kun sä nyt siellä Sveitsissä asut, niin täällä ilmeisesti kommunistinuoret on yhtä radikaaleja kuin Suomessa, eli ehdottivat oliko se varallisuusveroa, ja eikö Sveitsissä... Perintöveroa. Joo. No. Ja 50 miljoonasta ylöspäin. Joo, siis aivan kauheita, koska Suomessa se on vielä niin kuin 20 tonnia ylöspäin perintövero ja Kyllä. Nousee jopa 19%. Että Just Sveitsissä ehdotettiin, siis mä muistin, että se olisi ollut varallisuusvero, mutta siis perintöveroa ehdottivat. Kyllä. Ja sitten kansa sai itse äänestää, niin kuin aina. Niin kuin aina. Ne eivät halunneet perintöveroa. No ne ei halunneet sitä. Se oli ihan fiksu päätös. Norjahan näytti esimerkkiä, mitä tyhmyyksiä voi tehdä. Ja sieltähän lähti miljonäärit ja miljardöörit karkuun. Joo, no mä haluan Sveitsin kansalaiset Suomeen. No mutta sitten Mauri Kotamäki, Finnverassa olet oikein tuottoisa. Mä ajattelin nyt kun puhutaan Suomen kansantalouden haasteista, niin voitaisiin se sun ansiokas vanheneva väestöraportti ottaa tähän, mutta kirjoitit myös tällä viikolla pienen analyysin tästä suomalaisyritysten rahoituksesta. Ja mulla on tosi paljon tuolla LinkedInissä semmoista jankkausta, että tietyt ihmiset, tiedätte ketä olette, sanovat, että hyvät yritykset saavat aina rahoitusta. Niin sitä on vähän tämmöinen niin sanottu tautologia. Joo, hyvät tai versio, hyvät hankkeet saavat aina rahoitusta ja se on kyllä tautologia, koska se on silloin yleensä se rahoituksen antaja, joka määrittää, mikä on hyvä hanke, ja koska hän lainaa jollekin, niin tietysti se on silloin määritelmällisesti hyvä hanke, että se ei oikeastaan tarkoita yhtään mitään. Ja vielä sitten sekin, että millä ehdoilla joku taho lainaa rahaa vaikka yritykselle, niin se on yksi asia, ja se tekee se liiketaloudellisesti yleensä tietysti omasta näkökulmastaan järkevästi, mutta sehän ei tarkoita, että se on yhteiskunnan näkökulmasta välttämättä järkevää, vaan siinä voi olla erilaisia kitkoja, on se sitten sääntelyä tai kilpailun puutetta tai mikä tahansa tämän tyyppinen tekijä, joka aiheuttaa sen, että se markkina ei siltikään toimi, vaikka heidän mielestään hyvät hankkeet saavatkin aina rahoitusta. Joo, ja Finnvera on vissiin omaan tutkimuksensa uskova laitos, niin te sitten jatkoitte tämmöistä suosittua pienten kasvuyritystenkö se oli rahoitusohjelmaan juuri tämän pullonkaulan tutkimuksella havaittuanne. Joo, juurikin näin. Me jatkettiin, me siis ensin pilotoitiin 24 lokakuusta puoli vuotta eteenpäin ja vähän pohdiskeltiin ja tutkiskeltiin ja myös itse asiassa Vattin datahuone otti tässä osaa tähän tutkiskeluun ja nyt me vastikään ilmoitettiin uudesta päätöksestä, että me sitten ensi vuoden helmikuusta eteenpäin taas puoli vuotta, niin vähän erilaisilla ehdoilla, mutta pitkälti samoilla kuitenkin. Otetaan uudet mukaan ja sitten vaaditaan, että yritykset käy hakemassa ensin, ennen kuin meille tulevat, niin yksityiseltä sektorilta lainaa, niin jatketaan sitten uudet puoli vuotta tässä eteenpäin. Joo, eli ehkä tämä ensimmäinen teema tässä Suomen kurjuudessa on mun mielestä just tämä riittämätön rahoitus sekä oman pääoman että vieraan pääoman rahoitus sekä yksityisellä sektorilla että ulkomailla. Ja Markus, siellä Sveitsissä sä näet niin kuin ihan rationaaliset syyt, miksi tavallaan sitten taas suomalaiset haluavat hajauttaa portfolionsa niin kuin omistuksena, että voisiko vähän maistella tätä ilmiötä? No joo, jos lähdetään ihan niin kuin historiasta, niin sehän Sveitsi oli semmoinen maa, mihin vietiin semmoinen potti, mikä sitten perhe pääsi mahdollisesti turvaan, jos tuolta tulee raja yli jotain tavaraa. Ja suomalaisille se oli se ryssä alun perin, mitä pelättiin, ja sitten naapurimaassa esimerkiksi Ruotsissahan pelättiin niin kuin kotimaisia kommunisteja, että jos perheyhtiö menee liian hyvin, niin se kansallistetaan, ja sitten vietiin sitä varten sitä rahaa turvaan, että jos kävisi hassusti. Ja siinä mielessä tämä lähtökohta, tai Sveitsi niin kuin maana oli semmoinen paikka, ja on edelleenkin osittain. Ja mä itse aloin puhua tästä teemasta jo sitten tuolla
jo kun olin täällä Helsingissä töissä, niin siitä, että mitä se hajauttaminen tarkoittaa ja mitä se tarkoittaa niin kuin riskienhallinnan takia. Ja lähdin jo aikaisemmin puhumaan tästä, että itse asiassa niin kuin varakkaan suomalaisyrittäjä ja sijoittajaperheen pitäisi viedä koko se likvidiomaisuus jonnekin muualle kuin sitten tänne kotimaisiin osakkeisiin ja yrityslainoihin ja niin edespäin. Joo, eikö voi ajatella, että ihan jos me ollaan pienehkö reunamarkkina ja sanotaan nyt vaikka, että meidän globaali paino on 1%, EU:ssa se on niin kuin noin 2% näillä pääomaavaimilla, mutta otetaan nyt tämmöinen hihaluku, niin periaatteessa sitten, jos uskoo tämmöiseen globaalisti tehokkaasti allakoituvaan markkinaan, niin sitten 99% voisi hyvin olla suomalaisilla muualla, ja sitten jos sulla on niin kuin, kiinteätä ja yritysvarallisuutta Suomessa, niin helposti heittämällä se on sitten ainakin 10 kertaa isompi se, eli vähintään 10% ja monella jopa 2/3 varallisuutta saattaa olla Suomessa. Yleensä vielä paljon enemmän, jos ajatellaan ihan kokonaisvarallisuutta, että kyllä se varmaan on niin kuin kuitenkin lähempänä sitä 95%, sit jos ajatellaan ihan sitä, niin kuin, että sulla on liiketoimintaa täällä ja näin edespäin. Sitten jos koko maailma ajattelee näin, eli ne allakoi sitten myös Suomen prosentin varallisuudesta, niin tässä ei sinänsä ole ongelmaa, eli tavallaan kaikki vaan nyt laittaa sen salkkuunsa siihen niin kuin globaaliin kapitalistiseen painoon, ja tässä ei ole ongelmaa, mutta sitten on niin sanottu kotimarkkina bias, tai tämmöinen kotimarkkina vinooma, eli home market bias, eli se on tavallaan hyvä asia, eli jos sulla niin kuin pysyy pääomaa niin kuin vähän ylipainossa, koska se sitten tavallaan lyö työllisyyttä, niin mä ehkä sanoisin, että meidän sitten taas eläkesektori on ottanut tämän vähän saman, eli tavallaan kun se imuroi sen 25% maksun sieltä palkkasummasta, niin se siis ihan järkevästi allokoi sitten enemmän ja enemmän tähän suuntaan, eli ei nyt ihan prosentissa olla Suomen painossa, mutta sitä kohti ollaan koko ajan menty, niin tavallaan meiltä tavallaan ehkä tämmöinen niin kuin suomalaisten kapitalistien ihan järkevä allokointi menee maailmalle, ja sitten taas eläkesysteemin allokointi menee maailmalle, ja sitten pitäisi saada ne ulkkarit tavallaan vähän niin kuin korvaamaan se lähtemä pääoma. No, se on näin. Ja sitten tullaan näihin sun kauhukalvoihin siellä pääoma sitten gaalassa, niin voidaan niitä vähän upotella, niin sitten kun tavallaan ulkkari katsoo reunamarkkinaa, haluatko vielä? Joo, mulla olisi itse asiassa jatkokysymys liittyen tähän allokaatioon. Miten sä luulet, että missä määrin se on tietoinen päätös, että ne riskit on Suomessa, ja missä määrin se on tietämättömyyttä? Ei se ole varmaan tietoinen päätös, se on vaan sillä lailla lähtenyt, ja jos mietitään sitten, mitä suomalaiset itse katsoo ja seuraa, niin kyllähän ne on nyt kotimaisia osakkeita, ja sillä lailla se tuntuu helpolta, mutta eihän tämä ole niinku pelkästään suomalainen ongelma. Tämähän on niinku sama ongelma on Sveitsissä ja Jenkeissä ja Norjassa ja mistä tahansa, mutta riskienhallinnan kannalta, jos ajatellaan nyt esimerkiksi Norja Öljyfundihan tekee just saman, mitä mä suosittelen, että suomalaisen yrittäjän pitäisi tehdä, että pistetään kaikki ne muualle kuin sinne Norjaan. Ja siinä mielessä se ei ole hyvä niin kuin tämän pääoman tarjonnan kannalta tai sitä, että siitä tulisi sitä yhtiörahoitusta tänne sit niiltä kotimaisilta sijoittajilta, mutta se on se riskienhallinnan niin kuin näkökulmasta mun mielestä oikea juttu. Ja ennenhän tämä oli siis, mäkin on tämän Nasdaqin Suomen yksikön pörssikouluttajana ollut monta vuotta, niin pitkään ne pystyi sitten sanoa, että Suomi jopa oli niin kuin maailman ykkönen pitkään niin kuin, tavallaan osakemarkkinatuottajana, koska meillä oli toimiva kapitalistinen markkina, ja tavallaan jotenkin saatiin reuna-alueen ylituottojakin jotenkin, ja niin kuin kaikki meni hyvin, niin sitten tavallaan ei ollut kellään niin kuin mitään ongelmaa allokoida tänne, koska ne tuotot oli hyviä. Joo, se on näin. Jos ajatellaan just mitä laman jälkeen Suomessa tapahtui, niin meillähän oli niin kuin jatkuva kiinteistömarkkinan nousu. No sitten lähti liikkeelle niin kuin devalvointiin ja kellutuksen kautta, niin metsäteollisuuden hurja nousu. Sitten lähti Nokia liikkeelle. Sitten me tultiin finanssikriisiin, suomalaiset oli lyhyessä korossa, EKP veti korot nollaa, asuntomarkkina ei niin kuin dipannut lainkaan, pelkkä ylämäki jatkuu. Se oli niin helppo olla tässä, ja silloin oli vaikea myydä sitä storya, että hei, että sun pitää hajauttaa. Ei tietystikään, tähän menee vaan jatkuvasti ylös. Joo, no mutta kuitenkin sitten, jos kaikki vähän niin kuin hylkii sitä kotimarkkinaa ja ei saada sitä korvaavaa pääomaa, niin tämähän on niin kuin ikävää, koska sitten se yleensä meinaa, että kun ei ole tarjontaa niin, ja kysyntää olisi, niin hinta nousee, ja sitten tässä siis tämä sama ongelma pätee myös niin kuin valtiolla, eli valtiohan ei ole hajauttanut kotimaihin juuri ollenkaan, eli siellä on juuri tämä sama prosentti, eli otetaan sitä valtionvelkaa maailmalta,
Vaikka siellä juuri pitäisi olla niin kuin aika iso home market bias kotimaisesta pääomamarkkinoilta, koska se on niin kuin elintärkeää, että ne niin kuin suomalaiset juuri pystyvät rahoittamaan omaa niin kuin alijäämiänsä. Esimerkiksi Italiahan on aina niin kuin aika vahvasti rahoittanut omia alijäämiä. Japani. Niin, mutta siis meillä sitten tämä tavallaan on niin kuin, tuudutellaan sielläkin, että kyllä se 98% tulee sitten ulkomaalaisilta sijoittajille, koska se on sitten se tavallaan, heille se on sitten se ja sama, että euron valtionvelka nyt on sitten ihan sama. Että ja Suomi aikaisemmin hoisi aina velkansa. Niin, ja nyt tämäkin sitten on vähän semmoinen, että ja meidän eläkesektorikin siis hylkii Suomen velkaa, ja on aina hylkinyt aikaisemmin sen vuoksi, koska sen tuotto oli matala, niin kun kannatti vähän ottaa Italian riskiä tai Ranskan riskiä, sait prosentin enemmän aikoinaan. Mutta nyt se on vähän siis sillä, että sieltä kukaan oikein halua ehkä sinnekään niin paljon. Ei valtiokonttori vielä ole niin kuin jumissa, mutta sitten ne rupeaa katsoa näitä kalvoja, joita sä siellä näyttelit, että otetaan nyt vaikka tämä yksi, eli ihan niin kuin vaan julkinen kulutus per yksityinen sektori. Kyllä. Siis tämähän lähti liikkeelle finanssikriisin jälkeen. Mä olin UBS:llä töissä ja toin meidän pääekonomisti Andreas Höfertin tänne. Ja UBS:llä ei ollut omaa Suomi-tutkimusta ja mä sanoin Andreakselle, että hei, kato ne Suomen luvut, että meillä on jotain sanottavaa Suomesta. Kun sä puhut niin kuin globaalista syklistä ja jenkkitaloudesta ja arvostuksista, niin katos vähän niitä Suomen lukujakin. Ja silloin sitten oli kova puheenaihe, että kestävyysvaje, jos muistatte, se oli silloin kaikissa otsikoissa. Ja sehän on siis niin kuin huoltosuhteen heikkeneminen käytännössä, mistä silloin puhuttiin. Ja Suomessa oli pitkään ollut 50 huollettavaa, eli alle 15-vuotiaista ja yli 65-vuotiaista suhteessa sitten siihen 100 työikäiseen. Ja se ennuste oli, että se nousee aika nopeasti 70, joka tarkoittaa plus 40%, mikä on huikea luku, siis lisää huolettavia. No sitten mä rupesin vielä funtsaa sitä sillä lailla, että kun Suomessa niin kun kaikki ei aloita 15-vuotiaana työntekoa ja kaikki ei lopeta sitä 65-vuotiaana, vaan lopettaa aikaisemmin tai sitten ei mene töihin lainkaan. Niin mikä tämä todellinen kestävyysvaje on ja sitten mun pitää niinku, mun aivoille toimii graafit ja luvut paremmin kuin nämä tarinat, niin mun piti kääntää se luvuiksi ja sitten mä otin tosiaan niin, että mä nostin sieltä jakajasta eli niistä niinku työikäisistä niin sinne huollettavien puolelle myös sitten nämä työtä tekemättömät tietyllä tavalla, ja sitten myös tämä julkisen sektorin työntekijät. Joo, eli tässä voisi sanoa näitä lukuja, kun ne on tässä, niin tässä julkisen sektorin spendi on noin 159 miljardia, ja sitten tavallaan näitä markkinatalouden työntekijöitä on 1,9 miljoonaa, niin siitä tulee tämmöinen 84 000 euron niin kuin vuotuinen rasite tälle julkisen sektorin spendistä. Kyllä. Eikä tässä pitää semmoisena kaveattiin. Per yksityisen sektorin työntekijä, mukaan lukien yrittäjät. Joo. Niin ja se on aika iso. Toki he saavat siitä niin kuin niitä subventoituja tai jopa maksuttomia palveluita. Kyllä. Ja osin siinä on mukana myös eläkekontribuutiota. Kyllä, tietysti. Saavat viiveellä sitten osittain takaisin. Mutta kyllä se niin kuin on aika niin kuin iso tavallaan reppu kannettavaksi samaan aikaan, kun työllistäminen ei mitenkään niin kuin helpotu. On se näin, ja sitten eihän tähän niinku raha kiertää, eikö vaan, että kun kaupunginjohtaja saa palkkaa, niin se maksaa veroja, ja sitten se menee ostaa ruokaa, niin se maksaa alvia ja näin. Että ei se niinku ole suoraan niin, että jokainen maksaa 85 tonnia, 26 tonnia, mitä maksaakaan, mutta se kuvaa sitä rasitetta. Ja sitten tietysti siinä on se huono juttu, että kun me tiedetään, että se vauvojen määrä niin ei ole noussut, mutta vaarien ja mummojen määrä nousee, niin se pitkän tähtäimen kuva on vielä huonompi. Ja sitten jos ajatellaan, että tämä ikääntyminen menee niin kuin se menee, ja sitten kuitenkin tulee lisäpaineet julkisen sektorin terveydenhuollon kautta ja sosiaaliturvan kautta ja eläkemenojen kautta, niin tästä pääsee aika nopeasti, niin kuin vähän simuloi vähän inflaatio sinne ja muuta, niin se on siellä niin kuin reilu 110 000 eurossa hyvin nopeasti se rasite. Ja se on mun mielestä se niin kuin ongelma. Joo, toi on hyvä kuvaus tästä
tästä tilanteesta kyllä, mutta mun mielestä mielenkiintoinen niin kuin globaali aspekti tässä on se, että tässähän siis Japani aloitti ensin tämän vanhenemiskehityksen. Jos nyt ei oteta sitä alle 15-vuotiaista väestöä siihen, katsotaan sitä ikäporukkaa, syntyvyys on laskenut joka puolella joka tapauksessa. Japani oli eka 90-luvulla. Ja. Toinen oli oikeastaan Suomi 2010 ja siitä eteenpäin. Saksa vähän siinä välissä, mutta siellä on sellainen vähän aika epälineaarinen se kehitys, mutta se oli Suomi sen jälkeen 2010 ja siitä eteenpäin. Nyt me ollaan itse asiassa tilanteessa, jossa tämä alkaa hieman tasaantumaan, ei pysähdy, mutta alkaa tasaantumaan, ja kun katsotaan tulevaisuuteen, mutta mikä se globaali näkökulma tässä on, että muut maat hän alkaa ikääntyvään about tiedallaan näinä hetkinä, niin kuin Saksa ja Italia ja monet muut Euroopan maat ja Kiina jo vähän aikaa sitten, ja näin, että sieltä tulee niin kuin ikään kuin nämä ikääntymisen kustannukset alkaa vasta pikkuhiljaa näkymään näissä isoissa maissa, ja mitä tämä sitten tarkoittaa ikään kuin globaalille taloudelle ja markkinoille. Niin, että positiivinen skenaario, että me nyt vihdoin herättäisiin ja lopetettaisiin se sosialismi ja ruvettaisiin tekemään niin kuin tuottavaa työtä ja vähentämään sitä julkista sektoria, niin me voitaisiin hyötyä tästä pienestä niin kuin edelläkävijyydestä, mutta jotenkin tuntuu, että mitä ei opettu. No jos nyt otetaan sitten vähän näitä muita ajankohtaisia aiheita, niin Suomihan tippui sitten EUn tarkkailuluokalle, eli siis tämä EUn niin liiallisen alijäämän mekanismi iski meihin, vaikka tosiaan tämä Maurin ansiokkaasti analysoimat kestävyysvaje on niin kuin iso osa siitä meidän 10-11 miljardin niin kuin julkista vajeesta, niin kuitenkin ei se selitä kokonaan sitä, että siellä on esimerkiksi edellisen hallituksen synti, tästä tehtiin tämä Valtiontalouden tarkastusviraston yllättävän oikeistolainen raportti, eli toruivat tätä 41 miljardin spendiä, mitä tämä edellinen hallitus teki velaksi, ja osa siitä oli sitten tietysti perusteltua. Mutta vähän riippuu, että keneltä kysyt, että oliko puolet sitten ei perusteltua vai tätä vähän tätä vähemmän. Eli ollaan tehty tässä lähihistoriassa sitä niin kuin aika niin kuin huonoa valmistautumista, ja tämä nykyisenkin hallituksen valmistautuminen näyttää ainakin mun silmin, kun on tämmöinen markkinaliberaali, niin riittämättömältä. Täytyy kertoa tähän liittyvä hassu tai ehkä niin kuin talouden ja julkisen talouden kannalta hyvin epämiellyttävä tarina, niin kun mä nämä omat laskelmani tein tästä Suomen niin kuin talouden heikkenemisestä, elettiin siis jotain vuotta 2014, ja mä olin niin kuin vähän varhaisherännäinen tässä hommassa, ja aloin puhumaan varoittavasti tästä Suomen tilanteesta, niin mä otin sitten ne luvut mukaan ja kävin tuossa eduskuntatalolla tapaamassa oikeistolaista kansanedustajaa yrittäjätaustasta, ja kävin nämä läpi ja sanoin, että hei, että mitäs teillä täällä, kun te teette päätöksiä, niin mitäs te niin kuin, olette tästä pitkän tähtäimen näkymästä niin mieltä, ja onko te huolissaan? Ja hän sanoi, että no kyllä me ollaan tämmöisiäkin kuvia nähty, että valtiovarainministeriö joskus näyttää nämä skenaariot meille, mutta sitten kun me tehdään päätöksiä, me mennään noihin palkansaajan tutkimuslaitoksen niin kuin lukuihin, koska ne on parempia. Okay. Et se oli jotenkin niin kuin siellä, niin se oli pikkasen huolestuttavaa, että itseään niin kuin tiedetään, että huijataan itseään, kun tehdään näitä päätöksiä. Just näin, joo, ja kyllä tässä niin kuin aika moni sukupolvi poliitikkoja on huijannut itseään, että tämähän on ollut tiedossa siis kymmeniä vuosia, pitää mennä reilusti viime vuosituhannen puolelle, kun jo tiedettiin kohtalaisen hyvin, että tällainen ongelma tulee olemaan. Ei tiedetty euron tarkasti, että mitä se tarkoittaa, mutta tiedettiin, että tulee olemaan, ja kerta toisensa jälkeen päättäjät on potkassut sitä purkkiä vähän eteenpäin, ja ei olla pystytty tekemään, ja ehkä just se takaisin siihen VTVn raporttiin, niin sehän ei edes ollut oikeistolainen tai vasemmistolainen, vaan mun mielestä se kertoo oikein hienosti tämän faktatilanteen, missä tällä hetkellä on, ja ehkä valitettavasti viime hallitus käyttäytyi sitten tässä alijäämän mielessä vähän niin kuin huonosti ja ei palannut niihin kehyksiin, mikä oli päin, mutta sillä tavalla se on niin kuin se 40 miljardia ja siitä nyt jos pyöreästi 20 miljardia olisi ollut tätä niin kuin ylimääräistä spendiä, niin se on ihan hyvä luku. Jos mä sanon vielä niin kuin kuulijoille sen, että kun tässä on ollut tätä kitkaa nyt sen suhteen, että kun valtiovarainministeriö sanoo, että se on eri luku ja sitten poliittiset puolueet sit
sanoo ihan mitä sattuu, tuntuu välillä siltä, mutta ja VM-luku on 3 miljardia, mutta tässähän puhutaan eri konsepteista, eli VM 3 miljardia on näitä päätösperäisiä, eli mitkä on erillisellä päätöksellä, ja kun taas VTV sisältää muun muassa indeksikorotukset ja kaikki muut, mutta ovathan ne tavallaan indeksikorotuksetkin, ovathan nekin päätösperäisiä. Jos sulla on julkisten menojen ikään kuin katto, jota sun pitäisi noudattaa, niin silloin sun pitää totta kai ottaa huomioon kaikki menot siinä. Ja jotenkin tämä nyt tuntuu olevan joku ongelma. Mä en itse näe tässä mitään niin, ja sitten mun mielestä siis hyvin voi sanoa, että Marinin aikana kolmikantaista tai Suomen korporatiivista palkkamekanismia kyllä aika niin kuin hövelisti käytettiin, että annettiin siis tämmöinen niin kuin sote- ja kuntahoiva-alan harmonisointi, joka otettiin siihen isoimpiin palkkoihin, ja samalla sitten Hetemäki ja joku toinen neuvottelija päätyi semmoiseen julkisen sektorin hoitajan palkankorotusmalli, joka oli prosentti yli vientialoja, että se oli niin kuin äärimmäisen höveli malli. Tilanteessa oli ilmiselvää, että sitä niin kuin rahaa rapataan ja muutenkin, niin sitten tavallaan hyväksytään tämmöinen, työmarkkina itse löysi tämän keskuudestaan, mutta kyllä siinä niin kuin mun mielestä poliittista ohjausta olisi niin kuin ollut syytä käyttää aika paljon reippaammin, koska niitä rahoja ei silloin todellakaan ollut. Kyllähän tästä nyt sitten saavat nämä palkansaajat, jotka saavat sitä niin kuin nauttia ja menevät ostovoimaan, mutta sitten taas se ei niin kuin auta yhtään tähän vajeeseen. Eli siinä mielessä mä oon kyllä ihan Maurin kanssa samaa mieltä, että siellä on tämän tyyppisiä eriä hyvinkin paljon, jotka mun mielestä ovat niin kuin vähintään merkittävästi päätösperäisiä, ettei niitä nyt voi vaan lykätä sillä, että indeksit nousi ja inflaatio vei. Ja niin kuin tässä sanottiin, tämähän ei ole niin kuin tämän hetken asia. Tämähän on jatkunut jo vuosikaudet. Ja se Suomen iso alamäki alkoi siitä finanssikriisistä ja se ei koskaan toipunut siitä. No, mutta ehkä tähän Maurin optimistisen pointtiin sitä sun raporttia on kiitelty ja siinä olikin hyviä niin kuin analyysiä tästä vanhenevasta väestöstä, että se on mun mielestä kyllä ihan totta, että me ollaan otettu vähän tätä eka-aaltoa ja se on niin kuin pikkasen kuitenkin kääntymässä parempaa, ja tässä nyt itse en ole ehkä ihan vanhus vielä, mutta tästä porukasta niin vanhin, niin mä itse esimerkiksi olen löytänyt oman tuottavuuden parantamiseen tekoälyn, ja mä koen sen ilman muuta mulle tämmöisenä niin kuin pelastuksena, eli olen niin kuin huomattavasti tuottavampi sen tekoälykaverin kanssa tekemään kaikenlaisia juttuja. Niin voisiko tässä sitten kuitenkin olla vähän pelastusta, että saadaan sitten minun kohtalon toverit tässä pian niin kuin massiamme tuhlaavasta yksiköstä niin kuin tekemään tuottavia asioita ainakin ne viimeiset vuodet ja sitten mahdollisesti vielä eläkkeelle. Joo, pahan pistit. Niin kuin aiemmin todettiin, niin Sami on poikkeuksellisen oheva ja et sä nyt itse asiassa niin lähellä kuitenkaan vielä eläkeikäänkään ole tässä. No en. Että totta kai se on mahdollisuus, joo. Vaikea vaan sitten nähdä ehkä tässä vaiheessa, että mitä se käytännössä tarkoittaa, vaikka sitten sanotaan 10 vuoden päästä tai näin, että miltä maailma näyttää silloin. Että se näyttää todennäköisesti hyvinkin erilaiselta, mutta millaiselta. Ja sitten on just toisaalta tämä, että kun tyypillisesti kuitenkin ikääntyneet sukupolvet ei ota niin helposti uusia teknologioita käyttöön kuin nuoremmat, tästä on vähän tutkimustakin, niin se, että mitä se tarkoittaa tekoälyn kohdalla, ja onko se, että voiko vaikka ajatella, että tekoäly on siinä mielessä yleinen teknologia, että myös ikääntyneiden olisi ehkä helpompi ottaa se haltuunsa kuin joku muu vastaava tällainen uusi teknologia, jolloin siinä voisi olla taas niin kuin enemmän mahdollisuutta, mutta jos se menee tällaiseen ikääntymisen kitkaan ja ei oikein osata käyttää, ei oikein haluta käyttää, ei haluta opetella uutta, niin sittenhän se ei paljon auta. Joo, ja sitten on siis tämä nyt vähän liioittelee tämä 24 tonnia vuodessa, että siinä on tietysti sitä lainaanottamista ja kuntasektoria ja valtiota ja eläkettä vähän sotkettu, mikä on siis se aikaisemmin mainittu rasite per yksityisen sektorin työntekijä, mutta jos se nyt ottaa ihan vaan face valuena, niin sehän on käsittämättömän määrä niin kuin rahaa, että jos sä saisit niin kuin toimia vähän niin kuin Sveitsissä, jossa tämä on niin kuin luokkaa puolet tuosta tämä rasite, niin jos sä saisit itse käyttää se 40 tonnia tavallaan niin kuin markkinataloudellisesti, niin kyllähän se niin kuin olisi väistämättä tehokkaampi tehdä. Että niin kuin mä sanoin, että meidän niin kuin Molokin kita on siellä julkisen sektorin tuottamattomuudessa, eli sinne maksetaan niin isoja palkkoja ja tavallaan niitä
sen tuottamat palvelut eivät ole sen hinnan arvoisia. Ja se koko on vaan niin valtavan suuri. Että Joo, ja sinne pitäisi mun mielestä nyt sitten laittaa ne tekoälynyrkit iskemään, että mä siinä mielessä niin toivon, että tosi paljon olisi nyt semmoisia komiteoita, jotka miettii, että miten me saadaan sitä tuottavuutta. Ja se on varmaan näin. Mä palaisin tuohon hiukan, kun sä sanoit tässä, että Suomi menee niin kuin jälkijunassa tähän, niin se on just näin. Mutta sitten jos me halutaan niin kuin katsoa niitä vaikutuksia, mitä on tullut siitä, just esimerkiksi Japanista. Ja nyt tai etujoukoissa itse mennään, eli siis Japani, Suomi, Saksa. No juuri näin. No Japanin jälkeen siis, mutta jos halutaan katsoa, mitä Japanissa on käynyt, ja sitten jos ajatellaan, että tämä piikki esimerkiksi USAssakin tuli aika lailla samaan hetkeen kuin finanssikriisi. Tämä niin kuin ikärakenne oli parhaimmillaan silloin vähän niin kuin Japanissa. Japanissa se oli silloin 80-luvun lopussa. Siellä oli valtava kupla, eikö vaan? Jos me ruvetaan katsoa, mitä sen jälkeen on tapahtunut siellä, niin ensinnäkin Nikkei-indeksihän, niin kuin se, vaikka sä katsoisit total returnia, niin sä pääsit niin kuin ehkä 30 vuoden kuluttua niin kuin omillesi, eikö vaan? Eli huikea niin kuin, tietyllä tavalla niin kuin varallisuus slump. Niin ja kiinteistökuplasta pihenneltiin vuosikymmeniä. Juuri näin. Ja sitten jos nyt katsotte, mulla taisi olla nekin kuvat siinä käppyräpaketissa, niin mä löysin total return tuotot niin vuodesta 1994 muistaakseni, eli jokun sitä kuplaa oli sulateltu 4-5 vuotta, niin sen jälkeen, jos katsotte, mikä on tuottanut Japanissa niin kuin osakemarkkinan sisällä, ja sitten mä laitoin siihen vielä kullan, niin, niin kulta on ihan ehdottomasti se, mikä on tuottoisin. Mikään sektori, voi ajatella vaikka, että japanilaiset olisi hyvin jossain robotiikassa, ja sieltä tulisi joku teollisuuden tai IT-veto. Ei mitään. Siellä on 2 sektoria, mitkä on ollut tuottavimpia. Se on ollut terveydenhuolto ja se on ollut ei-syklinen kulutus, eikö vaan? Vanheneva väestö, ne tarvii ne lääkkeet, ne tarvii sen terveydenhuollon, ne tarvii ruokaa, mutta ei ne tarvii niinku mitään niinku uusia omakotitaloja tai muuta. Ja sitten se, mitä siitä on tullut siitä velkaantumisesta, on se, että se rahan arvo on niinku heikentynyt, eikö vaan? Jenimääräinen kulta on ollut ehdottomasti paras sijoituskohde japanilaiselle. Ilman mitään kanssa. Niillä on sitten semmoinen surullista. Aika surullista. Mutta niillä on ollut jäätävä home market niinku kuri, että semmoinen japanilainen kotimaan ylpeys. Ne on niinku onnistunut sen valtiovelan, joka on siis massiivinen, niin onnistunut niinku kotimaisin rahavirroin niinku vielä rahoittaa. Ja ne on siis lähtenyt niillä on oma keskuspankki, niin ne tavallaan sitten lähtenyt tähän. Me ollaan sitten Suomi niinku mun mielestä huonosti muihin pohjoismaisiin veljiin nähden positioita, että meillä ei sitten tätä taikakorttia inflatoida velkaamme pois, että senhän voi ottaa myös niin kuin mahdollisuutena. Toki fiksut sijoittajat äänestää jaloillaan, kun ne näkee tämän kuplan tapahtuvan, mutta siis Ruotsi, Norja ja jopa Tanska niin voivat, Tanskakin voi milloin vaan rikkoa sen eurokytkennän ja tavallaan sit, jos ne olisi samassa tilanteessa, niin ne voisi inflatoida sen velan. Me ollaan osana eurojärjestelmää, mutta siinä sitten tavallaan kun katsoo Ranskaa, niin tavallaan niillä menee nyt vielä huonommin, ne velkaantuu vielä holtittomammin, niin voisi olla, että tätä euroakin aletaan runtelemaan jossain vaiheessa sitten ihan vaan, koska se Ranskan tilanne on niin kauhea, että se vetää tämän niin kuin muu europorukan sitten sinne tavallaan inflatoituvan euron kurimuksiin. Niin voi tavallaan niin kuin sanoa, että Suomen tilanne on siinä mielessä hyvä, että se juna, joka on törmäämässä seinään, niin Suomi ei kuitenkaan siinä ensimmäisessä niin se on ainakin se Ranska-bufferi, ei sillä paljon muita parempia kyllä ikävä kyllä ole, että siellä on kyllä niin kuin kaikki... No Italialla on vähän riskejä siinä kyllä. Ja Piiksmaat on niin kuin tavallaan Irlanti oli olevinaan jo joskus Piiksmaa ja Portugali, niin ne on niin kuin fiksannut ajat sitten tavallaan sen kriisitalouden. Ne tavallaan otti siitä niin kuin siitä valtiovelkakriisistä tosissaan. Ja on ainakin jonkun verran. Niin. Ja nyt on vaikea sitten tietää, niin kuin, että nyt jos katsotaan tätä euroalueen PKT-kehitystä esimerkiksi, niin siellä on aivan loistavat luvut siellä Espanjassa just, ja Portugalissa, Irlannissa. Mutta ja jopa Italia niin kuin näyttää hyvältä. Mutta sitten, että kuinka paljon tästä tulee vielä siitä, kun sitä koronatukea jäi niin paljon käyttämättä, ja sitä ilmeisesti vieläkin menee sinne talouteen ja ylläpitää sitä kasvua. Se on totta, joo. Ja toinen, Kreikkahan on mielenkiintoinen tapaus. Et Kreikka, toki sekin on ikääntynyt talous, mutta ne on saanut sen talouden kuitenkin jonkinnäköiseen kasvuun edes ja velkasuhteen laskuun. Se niin kuin se, kenellä me heristettiin sormi kuitenkin 10 vuotta sitten, niin tässä on nyt vähän alkaa näyttää siltä, että me ollaan toisella puolella pöytää yhtäkkiä. Että
Suomessahan tilanne on se, että ainakin mun nähdäkseni, että esimerkiksi talouskasvun voimakas kiihtyminenkään ei riitä tähän julkisen talouden tilanteeseen, vaan siis tavallaan se vaatii sopeutustoimia. Roger Westman Maastrichtista laski, että 4% kasvu olisi se, mikä vaaditaan, jotta meidän velkasuhde tasaantuisi. Ja tämähän on tietysti nykymaailmassa aivan mahdoton vaade, että ei ole edes niin kuin siellä päin. Paitsi, että mulla on ollut tässä Aleksi Tolvasen kanssa, joka puhuu ja lukee hyvää Espanjaa, on ollut täällä Javier Milei niin akateemisissa piireissä, niin Javier Mileihän teki vuodessa 4% sopeutuksen PKT-tasossa. Eli siis on tämä tehtävissä, kun vaan otetaan reippaasti nämä hommat, eikä niin kuin vihelellä. Sitten mä sanoisin tästä, että Toihan johtaa niin kuin Suomen tapauksessa, jos sä tekisit se julkisen sektorin sopeutuksen, sehän on niin kuin lama, se ei ole taantuma enää. Se puhutaan kuitenkin semmoista jostain toisaalta 7% PKT:stä. Tuolla Argentiinassa tämän jälkeen paikallisvaluutassa toi pörssi nousi yli 100%, eli kyllä sitten niin kuin se markkinatalous siitä lamasta sitten poimii myös sitä tehokkuusetoja, eli kun otetaan se jarru pois siitä. Eli siinä mielessä mä itse kyllä olisin niin kuin valmis tekemään uhrauksen kanssa puolesta ja vetää ne moottorisaateisiin sillä Milei-tyyliin. Mutta sitten mä ehkä sanon tästä vasemmisto... Sä et ole poliitikko. Niin, no se näin. Mutta sitten katsoo tätä vasemmistoretoriikkaa, että seuraava todennäköinen hallitus on varmaan sitten sinipuna, niin katsoo tätä Lindmanin ehdotuksia, niin tavallaan, että eikö ne ikinä laske sitä niin kuin yksityisen pääomasektorin niin kuin kokoa auki? Koska siis jotenkin tuntuu, että siellä niin kuin ei ensimmäistäkään analyysiä tehdä, että meidän esimerkiksi pörssistä niin kuin suurin osa on niin kuin ulkomaalaisten omistamaa jo nyt. Ja yksityisiä kotitalouksia on tosi vähän siinä, vaikka siellä onkin sitä biasta, että pitäisi olla ehkä enemmän ulkomailla, niin kuitenkin meillä niin kuin on vähän niin kuin omistetaan sitä markkinaamme. Ja sitten tavallaan meillä on jo nyt niin meidän yksityiselle pääoman ja sijoittajille niin kuin erittäin korkeat ne verot. Eli siis tämä 34 on niin kuin, oli yhden tämmöisen taksa-analyysin mukaan niin kuin kuitenkin maailman 3. suurin vero, mikä on pääomaveroissa. Ja sitten tosiaan, jos nämä sveitsiläiset eivät ota edes tätä perintöveroa käyttää, niin meillä on jo niinku aika niinku vasemmistolaiset verot, niin tavallaan ei se lääke voi olla, että niinku lisätään näitä vielä lisää. Eli kun me ollaan nyt jo aika ahtaalla ja sitä pääomakantaa on tosi vähän, niin mä toivoisin sille vasemmistopolitiikolle, että laskekaa ne luvut, kuinka vähän sitä siis nimenomaan siis suomalaisten yksityishenkilön pääomaa on. Ja sitten osahan siitä on sitten livahtanut jo maailmalle pysyvästi, että ne perheet on niinku lähtenyt sitten erinäisiin muihin maihin. Kyllä, joo. Ei ole helppo yhtälö. Ei, ja sitten se niinku vaan kiihdyttää sitä, ja sitten tavallaan tuossa esimerkiksi itsekin oma firmani Translink Corporate Finance lahjoitti 15 000 tähän niinku omistajuuden professuurille, oikein mainio kaveri tämä Samuli Knyfler, niin hän on niinku laskenut näitä, meillä on todella avoin tilastodata, ja hän on laskenut, että vain 8500 ihmistä omistaa 1 000 000 euroa tai enemmän listaamattomista osakkeissa. Eli se on niin kuin käsittämättömän vähän. Kyllä. Ja nämä on juuri ne kaverit, jotka aika helposti myy firmansa ja muuttaa Sveitsiin. No, ja näin ovat tehneetkin. Että tavallaan niin kuin se on äärimmäisen kiikkerä jo nyt. Mutta mä sanoisin niin kuin tähän, kun sä lähdit täällä niin kuin demareiden ja Lindmanin kärjellä, niin mulla on, siis tää on ihan näppituntumaa, mutta mulla on sellainen tuntuma, että kyllä ainakin demareissa oltaisiin jo vähän ymmärretty tämän verotuksen kireys, että ei sielläkään olla innokkaana kiristämässä veroja. Vasemmistoliitto, siellä on vähän eri, hehän julkaisi vastikään tämän varjobudjetin, missä kyllä kiristeltiin ihan kunnolla, mutta demareissa olisi tällaista tavallaan maltillistumista tämän asian osalta. En tiedä, onko nyt ihan veroleikkauspyrkimyksiäkään nyt sen paremmin, mutta eipä oikein ole muillakaan puolueilla, koska tämä julkisen talouden tilanne on tällainen. Joo, mutta siis tavallaan jos sitä ei ymmärretä, kuinka paljon se on, jo nyt me ollaan tytäryhtiötalous, että ulkomainen pääoma omistaa ne hyvät firmat ja tavallaan exitit ovat ulkomaalaisten varassa, että ne haluavat hyvän tahtoisesti ottaa niitä ja antaa sulle sitten pääomaa niistä, niin et sitten jos me sitten vieläkin kuristetaan sitä Suomea, koska siis suverenit valtio voivat pääsääntössä verottaa vain omia kansalaisiaan, siis yksilötasolla. Sä voit sillä yhteisöverolla sitten
verottaa kaikkia. Ja sehän on Suomessa tippumassa nyt 18, mikä on ihan kilpailukykyinen. Mutta tavallaan ei se sillä parane tämä yhtälö ja kassavirta, että sä niinku sitä jo korkeita yksityishenkilöiden niinku pääomaveroja niinku nostelet ja luot niille jotain exit-taxeja tai jotain, niinku, puhut niinku ääneen varallisuusverosta. Että niinku, sitten ne niinku vielä ne 8500 tason ihmistä, niin sitten ne niinku, niiden on aika helppo lähteä pois. Niin ja kun se veropohjakin on Suomessa valitettavan pieni, niin vaikka sä nostaisit sitä, niin se verotuotto ei kuitenkaan... Näin on, eli tässä 160 miljardin potissa sä puhut kuitenkin niinku vain 100 miljoonista, niin se on niinku lähinnä niinku itse tuhosta siis ajattelua. Se on Norja esimerkki, hei. Niin. Ja se mikä tulee tuohon tarjontaan, tuohon pääomatarjontaan vielä, niin tämähän on niinku vähän maasidonnaisiakin, jos katsotte niinku naapurimaita, niin tuossa kun oli eri pankeissa töissä, niin näki, että vaikka vaihtaa pankkia, niin se maan sisäinen se niin kuin sijoittajien käyttäytymistapa ja sijoitustapa, se pysyy aina niin kuin samana. Eli ruotsalaiset treidaa kotimaista osaketta, niille ei ole juurikaan muuta, ne on hyvin aktiivisia siellä, ne käyttää, jos puhutaan nyt näistä niin kuin verosäästökeinoista, ne käyttää niitä sijoituskuoria hyvin usein, vakuutuksia ynnä muuta. Niillä oli joskus enemmänkin ehkä näitä ulkomaisia yhtiöitä, mitä ne käytti. Tanskalaisilla on oma bondimarkkina, asuntoluotot ja sitten ne velkavivuttaa ne 5-6 kertaisesti jenillä ja frangilla ja mitä sattuu. Ja hyvin erikoinen markkina. Norjalaiset, ne tekee kaiken näköistä riskipitoista. Ja sitten suomalainen, niin silloin ehkä enemmän tämmöinen, niin se on opetettu vähän tämmöisen institutionaalisen sijoittamisen. Katsotaan sitä allokaatio, paljon mulla saa olla kehittyvää markkinaa ja niin edespäin. Ja se ehkä johtaa siihen verrattuna varsinkin Ruotsiin, että sitä kotimaista rahaa sit sinne pörssiin ei lyödä siihen tapaan kuin... Niin, ja sitten meillä on hirvittävä kiinteistöbias, eli toki se on, niin kuin meillä on siis se niin kuin ainoa todellisesti veroton, pääomasijoittoveroton luokka on siis se omistusasunto, mutta se on niin kuin kaikkialla muillakin niin, että ei sitä niin kuin pidä sitä nyt viimeistä lamppua sammuttaa, mutta se on niin kuin ohjannut sitten siihen, että meillä on niin kuin järkyttävä kiinteistöylipaino, ja nyt sitten tavallaan ensimmäistä kertaa tulee tämä 90-luvun jälkeen. Niin, maakuntien Suomen niin kuin tämä haja-asutusten tuho ja tavallaan urbanisointi-aalto tulee sitten, niin siellä sitten tippuu niitä arvot niissä rajaseudun kämpissä, mutta noin sitten muuten, jos sitten musta tuntuu, että siis kun työllistäviä yrityksiä suomalaisissa omistuksissa on vähemmän ja vähemmän, kun sitä tavallaan pääomaa syödään koko ajan, ja ulkomaalaiset on niin kuin varovaisempia allokoimaan tänne pääomaa ja työllistämään, niin sitten meillä on niin kuin työvoiman tarjonta mun mielestä niin kuin noussut, mutta sitten ei ne työpaikat kuitenkaan noussut. Musta tuntuu, että tässä niin kuin palkakki vähän lähtisi laskemaan. Ehkä tämä niin kuin 26 niin kuin veronalennus nostaa sitä ostovoimaa, että se ehkä vähän niin kuin torjuu mutta meillä saattaa olla niin kuin asuntovarallisuuden lasku, palkkojen lasku ja sitten tämä niin kuin hillitön spendi vaan menee ylöspäin siellä julkisella puolella, niin ne menee sitten siihen, että jossain vaiheessa se kassavirta on niin kestämätön, tulkkarit sanoo ei. Niin. Ja sitten meillä on täysin ei ole mitään niin kuin riskisuojausta siihen niin kuin omavaraisuudesta pääoman niin kuin valtiovelan niin kuin rahoitukseen. Se on 98% tulee ulkomailta se meidän valtiovelan niin kuin uusi kanta. Se on iso riski ja jos katsoo siitä vähän ikään kuin näitä Suomen kohdalta näitä leading indicatoreita, niin jos me katsotaan niin kuin kiinteistömarkkinaa, niin en mä näe siellä ainakaan mitään kauhean nopeat toipumista. Jos katsotaan vientisektoria, katsotaan niin kuin Euroopan teollisuuden uusia tilauksia, kaikkea muuta. Ne on liidannut Suomeen ehkä tuommoisen 9 kuukauden verran, niin ei sieltä ole mitään paranemista tulossa. Kyllä tässä tulee olemaan aika heikko niin kuin ensi vuoden alkupuoli ainakin. Joo, tämä on erikoinen tilanne kyllä joo. Ja sitten jos katsotaan ihan puhtaasti BKT-luku Q3, niin onhan tämä ikävä tilanne, kun Suomen BKT-luku olisiko ollut peräti ainut EU:ssa, joka oli pakkasen puolella, -0,6. Okei, se ehtii vähän revisioitua siihen ehkä, vielä se on epävarma, mutta siitä huolimatta, niin kyllä se käppyrä aika huonolta näyttää, että miksi me ei olla lähdetty jo nousuun, kun oikeastaan koko muu Eurooppa jo, vaikkakin heikkoon nousuun, mutta kuitenkin sellaiseen heiveröiseen on lähtenyt. Siellä on iso ero niin kuin valmistavan sektorin välillä ja sitten palvelusektorin välillä, just niin kuin Espanja ja Italia, mistä puhuttiin, niin siellä matkailu vetää ja kaikki on niin kuin, ja sitten taas ja sitten ehkä siellä on vielä sitä korona-ajan näitä isoja EU-paketteja, mitkä ylläpitää sitä kasvua siellä. Ja sitten taas maksajat on täällä ja sitten täällä on valmistava teollisuus. Ja jos katsotaan, niin kuin, eihän
koko toi niin kuin valmistavan teollisuuden niin kuin sentimentti, sehän on ollut ihan pohjissa jo niin kuin vuositolkulla, että ei siellä ole mitään niin kuin elpymistä. No sitten tietysti iso kysymys on, että mitä Kiina tekee, että jos se niin kuin USAn kauppa menee niin kuin se menee, se on jo mennyt vähän alamäkeen, niin mihin koko se niin kuin tarjonta tulee sitten? Lyökö se tänne näin ja viekö se pois markkinaan niin kuin saksalaiset ja suomalaiset sitten ja niin edespäin. Suomi on kiinni kuitenkin aika vahvasti siinä Saksassa ja tässä niin kuin Joo, Kiinassakin muuten siis se demografia on niin kuin tosi paha, että nekin vanhenee ja niillä ei ole eläkesäästöjä. Siis siinä on niin kuin kyllä vähän semmoista riskikeskittymää siellä, että ehkä se vähän hidastaa niiden pahinta dumppausaltoa, mutta ehkä, mutta niillähän on ne omat niinku strategiset jutut, mitä ne on päättänyt, olkoon ne sitten sähköautot tai uusiutuva energia, ja nyt sitten uutena AI, hei. Kattokaa niitä panostuksia ja sitä määrää, mitä ne laittaa sinne rahaa. Niin, ja ehkä tähän tekoälytuottavuuteen laittaisin. Nyt rapataan se julkinen sektori niin kuin reippaasti miletyillä alas, lyödään sinne tekoälyratkaisut. Sitten pitäisi EU saada jotenkin hylkään tämän niin kuin yliregulaation tässä tekoälyssä, että sitä saa tosiaan tunkea vähän kaikkialle, vaikka vähän rapatessa roiskus ja yksityiset datat niin kuin läikkyisi. Niin mun mielestä mä niin kuin ottaisin tuossa, ei tässä niin kuin ole hirveästi varaa niin kuin leikkiä ainoata Jeesusta maailmassa, jos kaikki muut niin kuin pelaa niin kuin täysin ilman mitään suojauksia. Ja sekään ei ehkä ole paras ei ole kyllä, mutta siis tavallaan, että sillä nyt ei perusteta. Sitten mulla on toi Morten Mikkos, joka on perustanut Suomen ekan niin kuin Unicornin, tämmöinen SQL, MySQL, niin hän sitten sanoi, että se vähän niin kuin se Jenkkien ja varsinkin Piilaakson kellotaajuus on vaan niin kuin ihan siis äärettömästi isompi. Sillä ei ole semmoista niin kuin paskanjauhajia, jotka niin kuin, kaikki tekee jotain niin kuin joka päivä tuottavia päätöksiä ja ne ei kestä semmoisia niin kuin tyyppejä, jotka niin kuin hidastelee vaan ja ei niin kuin haittaa, että ne niin kuin menee omiin piireihin tekee niitä tuottavien ihmisten kanssa. Meillä on niin kuin, kyllä niin kuin todella semmoinen niin kuin kellotaajuus puuttuu ja jotenkin yliromantisoidaan sitä julkisen sektorin niin kuin työpaikkoja ja sieltä tulevaa niin kuin virtaa. Pitäisi saada tätä niin kuin reipasta tekoäly-disruptiota nyt Suomeen. Ja siis olennaistahan ei ole se, eihän ne siellä Piilauksessakaan aina tuottavia päätöksiä tee, mutta olennaista on, että tekee jonkun päätöksen ja sit, jos se osoittautuu vääräksi, sitten sä korjaat sen nopeasti ja opit jotain ja jatkat eteenpäin. Näin on. Se on tärkeää. Mutta mä sanon tuosta regulaatiosta vielä, että mä kyllä luulen, että nyt on tässä tällainen niin kuin mahdollisuuksien ikkuna. Että meillä on Draghi-raportit ja musta tuntuu, että poliitikot aika hyvin ympäri Eurooppaa hiffaa, että tämä on nyt ihan aito ongelma, mutta tämä on nyt se niinku ylätaso, missä liikutaan tällä hetkellä, ja jotkut on liikkunut vähän kauemminkin kyllä, mutta sitten kun me aletaan sit konkreettisesti neuvottelemaan siitä, siellä ihan niinku maatasolla tai niinku Brysselissä näistä niinku yksittäisistä säännöistä, niin se menee vaan niin saamarin vaikeaksi tällaisessa niinku EU-tyyppisessä byrokratiassa, että vaikka me ollaan kaikki samaa mieltä, niin sitten se lopputulos saattaa silti olla aivan kummallinen. Ja sitten sitä kriisitietoisuutta pitäisi saada Suomeen, että me ollaan nyt oikeasti niinku aika huonossa hommassa, meillä ei niinku varaa vetää niinku kaikkea niinku ylireguloiden ja hidastellen ja markkinataloutta estäen, että tähän varmuuden vuoksi nyt pyydetään vielä uusi lupakierros ja annetaan yksi valitusoikeus. Niin tämmöiset niin ei ole ollenkaan varaa tähän, että ei nyt pidä tehdä palata synkälle 80-luvulle noissa jutuissa, mutta ei meillä ei ole, kohta meillä on ehkä halpa työvoima. Edes se, mutta kyllä se niinku se on aika paha skenaario. Hei, miettikää, jos nämä isot ennusteet tässä, että muutamassa vuodessa, niin tulee järkyttävä määrä työttömiä tämän EUn, tämän tekoälyn kautta, niin kuka ne verot maksaa sitten? Ja ne eläke miljardit sitten. Niin, mistä ne uudet varat tulee. Kyllä siinä on paljon tekemistä, mutta niin kuin sanottu, niin eihän tämä pelkästään Suomen ongelma, tämä on globaali, mutta kyllä Suomi on tietysti se on tärkeä suomalaisille, ja sitten tämä, kyllä tämä kuva on tällä hetkellä pahuksen rumaa. Ja sitten tuosta vielä regulaatiosta pakko sanoa tämä näin, että onhan se tämä ilmentymä tästä, että katsot Yhdysvaltoja, ja miten siellä on suuria yrityksiä, miten ne pystyy kehittymään, miten ne pystyy skaalaamaan, miten ne pystyy toimimaan. Ei meillä ole Euroopassa sellaisia. Ei meillä ole niin kuin Euroopan laajuisia yrityksiä montaakaan ja verrattuna Jenkkeihin vaikka,
koska meillä on niin pirstaleinen meillä on täällä omat kotimaiset suomalaiset pankkimme ja meillä on täällä omat suomalaiset niin kuin kauppaketjumme ja yksi eurooppalainen vähän yrittää, mutta ei sekään oikein pääse läpi, kun ne markkinoille tulon esteet on niin suuret ja niin edespäin, vähän niin kuin jokaisella toimialalla, niin se niin kuin näyttää niin kuin pahalta ja se pitäisi todella niin kuin ravistella se niin kuin estävä byrokratia siitä jotenkin pois, vaikka pakolla jollain tavalla. Joo, toki meillä on näitä tämmöisiä, vaikka Ruotsi ja Sveitsikin, jos on sitten paljon varallisuutta ja paljon sitä sitten home market biasia, ja sitten, Sveitsi on muuten mielenkiintoinen positio nyt, kun Trumpikin vähän sitä heiluttelee sillä, että joskus tästä niin kuin jäykästä... Kultaharkolla ja Rolexillahan siitä selvittiin. Niin, joo, että joskus tämä niin kuin jäykkä EU jotain suojaa tuo kuitenkin. Mutta ehkä tuosta voisi muuten tuosta Sveitsin tilanteesta siis toi Juho Lipsanen mulle aina joskus sitten sanonut, kuinka järkyttävän paljon pienempi se on se kokonaisveroaste, kuinka paljon pienempi se tavallaan se julkinen spendi ja sitten tämä suora demokratia on mun mielestä kyllä niin kuin vähän pelottava, kun luulisit siellä joku populisti saa sitten niin kuin todella pahoja lakeja vahingossa läpi. No joo, mutta tähän saakka se on mun mielestä mennyt tosi hyvin. Mä oon nyt asunut siellä 15 vuotta ja mun mielestä siellä on tehty vaan yksi huono tämmöinen niin kuin maantasoinen kansanäänestys ja se oli EU-maahanmuutosta, jota haluttiin rajoittaa ja siinäkin se ainoa huono päätös oli oikeastaan se, että se tehtiin se kansanäänestys ilman, että oli tarjolla niin kuin se, että miten tämä päätös toteutetaan, miten se viedään käytäntöön ja päätettiin rajoittaa, mutta ei päätetty, että miten. Ja sitten tarvii muistaa kuitenkin siellä maahanmuutos on se, että sähän on tervetullut, kunhan sulla on joko rahaa tai työtä, eikö vaan? Sitten sun täytyy maksaa sun omaa asuntoa ja sun omat terveyskulut. Ja silloin sä saat EU-maahanmuuttajana niin 5 vuoden niin kuin maassaolo-oikeuden. Mutta sitten jos sä rötöstelet, jos sä tuut rasittaa systeemiä, sulle ei ole enää työtä tai rahatkin on loppu, niin sitten se otetaan se kortti pois ja sä lähdet takaisin. Ja se on siinä mielessä erilainen kuin tämä Suomen. Kyllä mä luulisin, että tuolla ne on nyt kyllä aika huolestuneet tästä niin kuin Saksan esimerkistä, tästä maahanmuutosta, että mihin se johtaa, tämmöinen niin kuin aivan holtiton ja kyllä varmaan niin kuin Suomi ja Ruotsikin alkaa pikkuhiljaa niin kuin ymmärtää, että ehkä pitäisi mennä semmoiseen malliin, missä niin kuin saa tulla, kunhan tulee tekemään töitä ja on tuottava. Just näin, että sitten nousee vaan se kysymys, että mikä on Suomen vetovoima. Nythän tulee siis Ville Valkonen niin kuin oli vetämässä työryhmää, joka sai muun muassa sen, että nythän suomalaiset expatit, säkin muuten kvalifioidut 8 vuoden jälkeen saat tulla 25% verolla Suomeen, se alkaa olla jo kilpailukykyinen. Että, se on ihan ok. Eli tässä ensi vuoden aikana sitten tämä meidän muiden paikallisten marginaaliveroaste tippuu 59-52, että sekin on siis merkittävä liike, joka ei ole vielä siis tässä kansantalouden niin kuin, tarjonnassa sisällä, että mä näkisin, että sillä on niin kuin pakko olla, ja pienennettiin niitä veroja siellä alempanakin, mutta toi on tosi massiivinen muutos Suomella, tosi täysin epäinhimillisestä tasosta. Ja sitten tämä expat-houkutin, niin 25 on siis, itse mä olin 13 vuotta Lontoossa, niin olisi tullut heti, jos joku olisi lyönyt, että 25 saat vetää. Että tämä on siis Lontossakin oli verot korkeammat, että tuolla Sveitsissä pääsee nyt niin kuin palkansaajakin, kun on niin kuin kohtuullisessa paikassa, niin pääsee ihan maltillisella verotuksella. Ja vielä ehkä siitä sen verran, niin mun mielestä se kuitenkin se suora demokratia, niin se on johtanut niin kuin hyviin juttuihin. Et jos kuntalaiset itse pääsee äänestämään, että rakennetaanko meillä uusi kaupunginjohtajan monumentti, kaupungintalo tai oopperan lisärakennus tai jotain muuta, niin se äänestys, sieltä käydään hyvä keskustelu, sieltä tulee kumpaankin suuntaan, tulee informaatio kotiin, sä pääset itse vertailemaan, mitä tämä tarkoittaa mulle, ja sitten sä äänestät. Mun mielestä se johtaa siihen, että se pysyy niin kuin kohtuu tehokkaana ja laihana se julkinen sektori. Joo, ja eikö se tarkoita, että se niin kuin minimoi sitä populismin negatiivista riskiä myös, kun sulla on niin kuin useammat äänestykset, eikä niinkään, että nyt valittiin populistihallitus, joka teki 4 vuotta sitten hulluja juttuja. No sekin. Niin, totta. Niin ehkä meidän pitäisi kokeilla suoraa demokratiaa. Mä en tosi perustuslaki
muutokset on aika raskaita tuskin siihen. Nyt kannattaa laittaa Suomen pelastuksen toivetta. Eikä vielä tämmöinen, mä nyt pakko syötin sulle Credit Suisse First Postin muku, niin kun Suomessahan on äärimmäisen keskittynyt pankkisektori, että meillä Nordea ja OP niin kuin dominoi ja sitten Dansken haarakonttori yrittää jotain tarjota, mutta sitten on aika pientä häntää. Mutta sitten Sveitsissä tämä minut rakkaan Credit Suisse juuri vihamiehelle ja United Bank of Switzerlandille myytiin alle torihintoja. Eikö tässä nyt tapahtunut niinku ihan älytön keskittyminen, että tämä ei voi olla hyvä asia niinku Sveitsille, että tavallaan näin niinku strukturoiden markkina tehtiin pankkipuolella? No näin se varmaan on. Siis, ehkä se mitä ehkä niinku maan olisi kannattanut tehdä, en sano nyt, että pankin UBS osti sen todella halvalla, mutta okei, siellä on oma rasite ja sieltähän on tullut niitä ongelmia jo pintaan lisääkin sieltä vanhasta CSN-pesästä, mutta niin kuin maan kannalta varmasti näin, eli Credit Suissehan oli iso paikallinen yrityspankki ja nyt sieltä tippui se kilpailu pois. Se on ollut iso paikallinen asuntorahoittaja ja niin edespäin, se kilpailu vähenee. Ja sitten tietysti työllisyyden kautta, että jos sä ajattelet, että yhdistetään kaksi organisaatioa, vähennetään isokokoiset IT-osastot, legal, compliance, kaikki muut osastot pois ja yhdistetään se yhteen ja sitten vielä otetaan tällä Sami tekoälyllä lisää tehoa siitä nykyisestäkin organisaatiosta, niin kyllähän se tarkoittaa sitä, että työpaikkojen määrä niin tulee rajusti alas. Mutta varmaan sitten ehkä positiivisesti private banking sektori varmaan elää kukoistusta, koska nyt on helpompi sanoa, että no ei tuohon monoliitti UBS nyt kannata kaikkea laittaa, että siellä pystyy sitten kasvaa ehkä sitten. No ehkä niin kuin tämä meidän business, jos ajatellaan sitä, että kun me käytetään niitä pankin infraa ja resursseja ja järjestelmiä, niin tämähän on niin kuin ollut menossa siihen suuntaan jo pitkän aikaa, että senioriporukka on ollut lähdössä pankeista pois ja niin kuin mieluummin käyttää niitä resursseja, mutta ei ole siinä rumbassa, mitä se pankki haluaa pyörittää siellä mukana, niin se on mennyt jonkun aikaa, se ei niin kuin ole pelkästään tullut tästä. Ja toki niin kuin, nämä pienemmät pankit oli aktiivisia rekrytoimaan sitä Credit Suissein porukkaa, mitä ne halusi sieltä sitten ottaa pois, että ei se ihan semmoinen niin kuin täys nollaus ollut, mutta mä uskon, että vielä niin siellä nähdään näitä irtisanomiskierroksia vielä jonkun aikaa ja ei se niin kuin maalle sinällä ole kauhean hyvä. Niin, ehkä Big Macin hinta tippuu eurooppalaiselle tasolle sitten. No nyt on ollut muutama tarjouskampanja, niin nyt sä oot saanut kohtuullistaa niitä. Joo, vaan siis tämmöinen menestyneen maan ongelma on tämmöinen sitten jonkinlainen Baumolin tauti tai sitten yleisinflaatio, että sitten se tavallaan kustannustaso karkaa, että ei sitten kannata olla köyhä rikkaassa maassa. No inflaatiohan siellä on ollut alhainen, mutta kun frangi on vahvistunut ehkä just sen takia, ja sitten sen takia, että ne hoitaa niin kuin kansantalous on kunnossa, ja kun sieltä löytyy se defensiivinen sektori niin isona, siis lääketeollisuus, joka on niin kuin korkea jalostusasteen ja stabiilin bisneksen ala, niin se on pysynyt niin vahvana se frangi. Se on enemmän se kiusa kuin ehkä niin kuin periaatteessa se hintataso, että hinnatkin olisi ok, jos frangi olisi halvempi. No niin. Hyvä juttu. Kiitoksia tästä. Ehkä vielä voisi kun yleisteema nyt on ollut vähän niin kuin synkistellä tätä Suomea, niin ehkä yksi skenaario voisi vielä maistella. Sä sanoit, että yksi sun kollega heitti, että 2030, niin oliko se, että kolmannes työvoimasta voi olla pihalla? Tämä nyt on niinku tämmöinen extreme-skenaario, se on entisen työnantajan, niin. Se on entisen työnantajan varallisuudenhoidon skenaario ja mä en tiedä, onko se niin hyvä skenaario. Sä voit kommentoida sitä siis. Ja pankithan lähtee nyt tekemään tätä analyysiä sit sillä lailla, että koitetaan niin kuin jostain löytää keino, jolla niin kuin todistetaan, että nämä nyt tehtävät tekoälyinvestoinnit on niin kuin kannattavia, niin sun tarvii lähteä jostain hakemaan sitä, ja nyt sitten on tullut näitä ikään kuin top-down-ajatuksia siitä, että kuinka paljon globaalista työvoimasta esimerkiksi täytyy tämän tekoälyn niin kuin poistaa turhana, jotta nämä nyt tehtävät investoinnit, onko se sitten niin kuin
3 biljoonaa vai 7 biljoonaa, niin se jää nähtäväksi. Niin kuinka paljon sieltä täytyy löytää lisätehoja, jotta ne muuttuu kannattaviksi. Ja ne hurjimmat skenaariot on just sitä luokkaa 1/3 globaalista työvoimasta. Ja tietysti se voi olla hyvä jollekin, kuka ottaa sitä tehoa irti sieltä, mutta mitä se tarkoittaa kansantalouksille, jos 1/3 väestöstä jää työttömäksi. Se skenaario ei ole se sun positiivinen, se on se karmiva. Tietysti. No, todennäköisesti. Mutta jos mä nopeasti kommentoisin näin, että itsekään en kyllä pidä sitä uskottavana, että 5 vuodessa 30% ihmisistä jäisi työttömäksi. Se kuulostaa niin kuin aika tajuttoman kovalta vauhdilta, mutta onhan nämä laskelmat silti tavallaan, mielestäni on hyödyllistä käydä tällaisia tuomiopäivän laskelmia läpi, koska me niin kuin tavallaan ajatellaan läpi silloin tätä tekoälyisen vaikutuksia, mitkä ne mekanismit voi olla, mitä. Et sinänsä tämä on varmaan niin kuin, vaikka on epärealistinen tulos mun mielestä, niin todennäköisesti ihan hyödyllinen laskelma silti. Joo, ja siis onhan tässä sitten melko helppo ajatella siis semmoinen, että okei, että niinku kerrankin kun ollaan köyhiä, niin se pelastaa metsiä, että tämä niinku on uponnut kustannuksia, jonka jenkit on laittanut sinne upstreamiin, eli ne on laittanut niin NVIDIA-rautaa, ne on laittanut niin konesaleihin, ne on laittanut datakeskuksiin, ne on laittanut näihin tekoälykoulutuksiin ne biljoonat. Kyllä. Ja kun me ollaan niin köyhiä, niin me ei ole laitettu, niin jenkit ottaa ne kulut, ja sitten tavallaan se tuottavuusparannus tulee meillekin, mutta ne niinku tavallaan ottaa sen uponneen kustannuksen siitä. Joka mahdollisesti on yliinvestoitu. Ja nyt tähän on nähtävissä, jos olette katsonut näitä indeksejä ja hintoja, miten niin kuin näiden, kun tähän piti olla tämmöinen täysin kriittinen ja resurssi, jota ei löydy mistään, nämä NVIDIAn prosessorit, niin nyt esimerkiksi tuossa katsoin eilen, niin näiden vuokraindeksi on jo tullut alas semmoinen reilu 30% tässä vuoden aikana. Et nyt se ei olekaan ehkä kriittinen resurssi, että sitä löytyykin kuitenkin. Niin, ja Google on kehittänyt omat piirit. Ja kaikki muut tekee samaa, ihan joka ikinen. Ja kiinalaiset tehostaa ehkä malleja ja niin edespäin. Et ehkä se on niinku mahdollisuus. Ja sitten ehkä mä menen takaisin siihen niinku juttuun, mistä mainitsit alussa, niihin mun kalvoihin, niin siellä pääomasijoittajien päivässä, niin kyllähän tämä niin kuin muutos täytyy tulla siitä yksityisestä sektorista ja yrittäjyydestä ja siitä pääomasijoittamisesta. Suomessahan on ihan järkyttävä huonon näköinen tilanne nyt, mitä koskee sit niin kuin näiden isojen yhtiöiden kasvua ja niiden kasvuambitioita. Historiallinen kasvu on ollut aivan järkyttävä huonoa verrattuna naapurimaihin ja sitten ne niin kuin kasvutavoitteetkin on hyvin alhaiset. Ja se on tosi huolestuttava, ja siihenhän täytyy sitten sen kapitalistin, jota sä niin kuin oot peräänkuuluttanut, senhän tarvii puuttua siihen. Näin, mä olin siellä omistajuuden vuosiseminaarissa tuolla Aallolla, niin siellä itse asiassa keskusteltiin tästä, ja päädyttiin, että meillä kun on siis poikkeuksellisen kasvottomia ne kapitalistit, se on se eläkesektori, joka on tämmöinen komiteamainen omistaja, ei ne ole aktiivisia omistajia. Ennen oli ja sitten sätittiin, että mennä sinne hallitukseen ja hyvä näin, mutta sitten meillä on tosi vähän niitä rikkaita perheitä, niin, joita on sitten vaikka Ruotsissa, Sveitsissä tai Jenkeissä ja nämä tech bros nyt pyttyy täysin ja tavallaan sitten kun joku tämmöinen Peter Sarli, joka saa sitten 10 miljoonia, niin sitten pystyy kiihdyttämään sitä klusteria tosi paljon, että niin sitten meillä, ja sitten pitää vielä siihen perintöveroon varautua sillä, että esimerkiksi jos katsoo jotain Vaisalaa, se on 1,5 miljardia, ne on, ei ne pysty sitä omistushuojennusolennosta saamaan, niin ne pitää koko seuraava sukupolvi ottaa 7% 1,5 tai niin kuin omasta omistuksestaan osinkoja etukäteen, että ne pystyy rahoittamaan ne tulevat verot ja niiden korot, että niin kuin, tämä on niin kuin, siis tätäkään niin kuin ei oikein osata laskea, kuinka tuhoisaa toi on. Ja mieti sitä, että jos se paine, jos sä ajattelet sitä yritystä, ja se paine on siihen, että meidän on pakko maksaa nousevaa osinkoa koko ajan, niin kyllähän se leikkaa sitä kasvua. Niin, se on nimenomaan sitä kasvukapeksista pois, ja riskinotosta. Riskinotosta pois, ja sitten kuitenkin se kapitalistin pitäisi ajatella sitä niin kuin portfoliona, että sun pitäisi laittaa se management hakea sitä koska tämä on vain yksi osa sun salkusta, eikö vaan? Ja silloin, jos management ajatteleekin niin, että mä haluan niin kuin turvata omat niin kuin ansioni ja optioni ja maltillisen vuosipalkkanousun ja sen, että me pystytään kasvattaa osinkoa, niin kyllä se kasvun näkymä ja se
auttamatta niin kuin heikoksi. Se on just näin, täsmälleen samaa mieltä ja jotenkin me tässä nyt tehdään niin kuin ympyrää sinne ikääntymiseen, että mä väitän, että silläkin on oma vaikutuksensa, että kun on keskimäärin yhteiskunnan tasolla enemmän ikääntyneitä omistajia, niin se riskinottohalu on vaan vähäisempää. Joo, ja sen voisi mä tätä, no ehkä senkin vuoksi, että nyt haluaisin tätä yksityistä omistusta enemmän Suomeen, niin otetaan perintöveron niin kuin muuttamista luovutusvoittoveroon niin kuin Ruotsissa rummuttanut, että tavallaan silloin sä pystyisit kuolin hetkelläsikin vielä ottamaan sitä pitkäaikaista riskiä, että sun ei tarvitsisi niinku miettiä, että nyt kun mä kupsaadan niin tästä mun epälikvidistä pääomasijoitusportfolista jonkun pitää maksaa 7 pinnaa huomenna korkoineen. Eli tavallaan, että sit sä voisit ottaa niinku riskiä, sen vuoksi mun mielestä esimerkiksi ruotsalaiset ottaa asuntovipua, koska siis se tavallaan se equity, mikä sulla on aika kapeana siinä kämpässä, niin se ei ole riski, koska Suomessa siitäkin siis otetaan heti se. Ja se saattaa olla epälikvidissä sijoituksissa, niin kaikki tavallaan tämmöiset niin kuin hyvät pitkäaikaiset tuotteet on vähän epälikvidejä, eli sen pörssin lisäksi, niin että näitä pitäisi saada sitten Suomeen lisää, nimenomaan yksityishenkilötasolla, ei sinne eläkeklusterille, joka ihan niin kuin tavallaan järkevistä syistä sijoittaa maailmalle enemmän ja enemmän. Niin, kyllä. No, mutta tämmöisiä. Eli on tämä tässä vielä käännettävissä, mutta niin pitäisi mun mielestä lopettaa se haihattelu ja kääntyä kapitalismiin ja markkinatalouden puoleen ja kotimaiseen omistajuuteen ja varallisuuden kasvattamiseen. Niin, näin se on. Ja muistetaan nyt, mistä niin kuin tilanteesta Suomi lähti, siis 90-luvun nousuun. Sehän oli aivan karmivaa. Siis elettiin täyttä lamaa ja pankit meni nurin ja korot oli 15% ja niin edespäin. Siihen verrattuna tilanne on toinen. Ikärakenne on huonompi, mutta toisaalta niin kuin, ja valtion talous on aivan kuralla, mutta tietyllä tavalla kuitenkin sitten ei eletä vielä siinä täydellisessä kurjuudessa. Et nyt tarvitsisi tehdä ne toimet, jotta ei mennä sinne. Ja tietysti niin kuin valitettavasti politiikolla on vähän se, että ennen kuin on selkä seinää vasta, niin ei uskalleta tehdä niitä rankkoja ratkaisuja, mitkä olisi pitänyt tehdä jo vuosia sitten, mutta viimeistään nyt. Hyvä, mulla on ollut vieraana Mauri Kotamäki ja Markus Holmeen. Ja kun olette tänne saakka katsonut tai kuunnellut, niin laittakaahan kanava tilaukseen ja saa tätä peukuttaakin. Ja mennään tuonne sisäpiirin puolelle ja ehkä tuosta voisi jatkaa. Eli tämä globaali indeksi on niin kuin tequal heavy siellä tietysti aina videoissa ja muissa Mac 7:eissä, mutta siellä vissiin on muitakin tavallaan ylipainoja ja niin voidaan niistä puhua sisäpiirin puolella.